Matti Laitisen runo Häkissä. Tiikerin jouduttua häkkiin se hajosi sisäisesti. Raidat eivät kätkeneet sitä, ne paljastivat sen. Tiikeri kiersi häkkiään, löytämättä itseään. Metsästäjä muuttui saaliiksi, elämä karkasi kynsistä. Ihmisen jäätyä sairautensa häkkiin, kaverit katosivat. Ystävyys jähmettyi valokuviin, kukkiin ja tuttuihin sävelmiin. Elämä oli kulunut kulutuksen kahleissa. Elintason ansalanka laukesi. Elämä päättyi raitapyjamassa sairaalan häkkisängyssä. Ihminen koki tiikerin kohtalon. Tiluli! Kiitoksia Matti Laitiselle.